Liia, oikein paljon tervetuloa tähän NHL 22 aloitusvideoon. Tai joo, tää tulee nyt vähän myöhässä, kun peli oli kansan myöhässä sen mitä pari päivää, ja se tuli tänään maanantaina, niin tulee nyt sitten aloitusvideokin hiukan myöhässä, mutta ei anneta se häiritä. Joo. Lähdetään tekee tää joukkue tänne. Sitä avataan noin nakkotila ja paketit. Joo. Ja tätä samaa mitä tässä on. Ja tänä vuonna vaihdetaan joukkueen nimi, jos tää nyt menee läpi. Katsotaan. Toivottavasti tätä ei ole viety. En mä kyllä ole nähnyt tää kelläkään vielä, mutta katsotaan onnistuuko. Mitä? Vain aakkos. Ai jaa, okei. Joo, mä siinä oli äätä, niin se ei varmaan sitä hyväksynyt. Näin. Elikkäs Nemo välimalli. Sit lyhenne. Mikähän se olisi hyvä. Laitetaan ne nive. Vai oisko? Joo, ne on hyvä. Sitten lähdetään avaa aloituspaketti. Joo, vaihan nyt ton joukkueen nimeen, kun koska kattelen noita V-Sportin noita YouTube-videoita ja samalla niitä lähetyksiä, ne mulla on aina siellä semmosia, tarkoitan, että ne mulla Ville Niemistä, niin sillä on aina niitä hyviä letkautuksia, niin sit se on sanonut aina aika monesti sen välimallin pelaajan, niin sit mä nyt pistin tohon, että ne on välimalli. Kukaan ei oikeesti tiedä, mitä se välimalli niinku tarkoittaa, niin mä nyt pistin se ihan Nemon kunniaksi tohon joukkueen nimeen. Tai en tiedä, tietääkö teistä katsojista kukaan, mutta kertokaa mitä välimalli tarkoittaa lätkätermeissä. Mitä sillä niinku, mitä se niinku oikeesti meinaa, kukaan ei niinku tiedä. Nää on näitä Nemon lätkäsanakirjasanoja, et saas tehdä kyllä joku lätkäkirja, mutta vaattaa sitä aloituspaketti tästä. Katsotaan mitä saadaan. Vissiin, mä en tiedä tuleeks täältä muuten X-Factor. Taitaa tulla yksi X-Factor. Tää on ihan perusversio, niin mulla ei oo niitä huippuennakkotilaa ja etuja, et saas X-Factoria ja mitään muuta siinä nyt on, mutta mä varmaan jotain ennakkotilaan paketteja saa ja onko ne sitten ne uskollisuuspakat aina piiroine. Joo, siinä on se. Otetaan viimeisenä Johnny Boychuk, Martin Ukki, Stepania, Teuvo Teravainen. Ja nyt jos olisi vaikka se Teivon siipimies, niin olisi onnellinen. Ei ollut, mutta Ryan O'Reilly. Ei kai siinä ihan kelpo. Me saadaan tosta ihan pätevä ykkössentteri, jos ei paketeista vedetä mitään sen ihmeempää. Joo, katsotaas. Tältä nyt näyttäis tämä aloitustiimi, mutta kyllä tätä lähdetään parantamaan sitten. Tai meikä lähtee omalla ajalla. Joo, ei opetella mitään, olla opittu jo kaikki. Joo, siellä on ne uskollisuuspalkintopaketit ja joku mikä positive play. Ole positiivinen. Ilmainen paketti, kiitoksia. Seasonal rewards.
Joo, onkohan nää näitä kuukausittaisia collectible. Vittu, mitenhän tämä nyt... L3 rikki. No ei mennä ottaa, saatan. Joku tämä mun ohjaa sitten paskana. Joo. Otas noin meidän paketit täältä, mitä täällä nyt näitä on. Ei uskollisuuspalkinnot. Yksi valintapaketti ja tehoste ikonin valintapaketti. Mutta kun mä en nosti ikonesta sille sen välit. Mä ehkä pian aloitustiimissä, mutta joo. No, tää on nyt nää kaikki mitä saatiin. No, avataan nämä. Nää ei oo vissiin kovin hyviä. Kyllä tätä voi vissiin kultapelaajia saada ja... Mutta, katsellaan. Abramovia ainakin sieltä. Musta, että se on vissi ihan hyvä lupaus tässä pelissä, jos pelaa noita franchise mode. Tai en tiedä, onko sillä sitten tässä pelissä enää potentiaalia hirveästi. Joo, opeta. No ei meinaa kyllä ottaa, saa kyllä tämä L3. Näppä. Jos mä saisin näistä niinku yhden päältä 80. Tää on semmonen mikä vittu. Mä nyt tos niinku saatana kun vittu taas unohin mitä piti sanoa? No, no sieltä tuli se 80. Grislikki. Joo. Okei, okay, jumalauta, että ottaa huonosti tämä L3-näppä tässä pelissä. Vai onko se vaan tää mun ohja, en tiedä, mutta... Saatana saa koko 3 kertaa painasta, että se ottaa. Mark Bisik. Kaikki on nyt kotiin päin, mitä saadaan. Tonni kolikoit. Jumalauta! Vitun L3-näppä. Missä 3 kertaa ei saa painaa, että se ottaa. Ai hyvää päivää oikeesti. Oho! Cal Pedersen. Katsotaas. Ei oo se ehkä optimaalisin maalivahti nyt, mutta kyllä se nyt näin alkuun menee. Veskarin 185 mitta, mieluummin yli 190 veskareita pitäisi maalissa. Mutta ihan hyvä aloitusveska. Dan Brooks. Tää on se minimimitta, yleensä meikällä on 188. No joo, pari... No saatiin vähintään se yksi yli 80. Joten siitä pitää olla iloinen. Mikäs Dusak? Ei mitään, ei mitään. Vähän väärä noppi. Jumalauta, tätä saa oikeasti painaa. Mikähän tässä nyt? Mikähän tässä on? Siitä mun ohja kyllä muutenkin jo temppuilu aika paljon, että se on tippunut niin monesti lattialle, että yhtä ihmettä, jos tässä nyt jotain häikkää alkaa olemaan. Että... Mikä Jesper Wallstedi? No, backup ehkä tuosta. En nyt puista toisit parempia veskareita. Se Pedersseni. Jackson. Chris Douglas. Sitten sieltä.
Tää 4 jäljellä. Ryan Kessler, itse legenda. Elävän legenda, muista ainoa 16, mistä oli ihan petoa oikeesti. Mulla kakkosentterinä oli silloin. Niin. Oli kyllä ihan biisti kahteen suuntaan. Cass, Hampus Gustafsson. Trevor Lewis. No, saadaan just näitä Nemon sanoin välimallin pelaajia joukkueeseen. Ihan välimallin joukkue. Jos se tarkoittaa välimallilla nuo tonta, se on pelkästään noita Trevor Lewis ja kumppaneita. Oi oi, legendaarinen Peter Tersko. Filppula. Saattaa ehkä mennä tiimiin, no pitää katella sitten. Tämän videon jälkeen toi tiimi kuntoon ja sitten katsellaan milloin seuraava video tulee. Mikä Šemić? Pokke. Ehkä ei tuu enää tästä tuosta parempia. Tuosta parempia pelaajia, ainakaan... No jaa, tulipa Edleri sieltä, mutta... Tuosta parempia pelaajia paketista. Sean Hill. Henry Casey, joku alumni. Ja Donskoi. Siis tää on vitun ärsyttävä. Mutta ainakin keksin tälle videolle tota otsikoa, että... Jos ei muut. Borowiecki. Vähän tästä saa tämmösen ihan hyvän välimallijoukkue. Välimallijoukkue tehtyä. Sitä on kyllä niin täällinen toi mun joukkojen nimi nyt kun miettii. Anton Lander, eikö sekin ollut? Sekin on joku Edmontoni pelaaja joskus. Ties kuinka kauan. Ja tää L3, mä en niinku tiedä. Mä pahuu painaa tota joku... Mitä? 3-4 kertaa, että se ottaa. Avataas tää ikooni. No itse asiassa voitais ohittaa nämä videot, kun mä en jaksa katella näitä. Mä oon jo nähnyt mitä täällä on, niin ei oo sille sen väli. Shane Doan. Näslundi. Oon muutama video nähnyt kaikki tätä Ferrara, mutta kun mä oon silläkin pelannut, Oltsakilla on pelannut, Carbono, en muista onko pelannut. Mä otan Shane Downin, koska mulla ei ole sitä aikaisempaa. Mä en ainakaan muista, että olisi mitään kokemusta. Tässä on kyllä ihan kunnolla rummutta pohjaa. Vittu mä en jaksa oikeesti. Anteeksi ihan hirveesti, kun valitan tästä L3-näppäimestä, mutta tää on nyt jotenkin ihan vituillaan tämä mun L3-näppä, kun se ei toimi kunnolla. Tuossa on ihan pohjassa painaa, että se ottaa oikeesti. Nyt tämä timanttivalinta pakka. Provorovi sieltä. Joo. No Provorov ainakin. Sitten. Mitä me nyt tarvittais? Siis Ika Smith. Otetaan Brody, saadaan tosta niin yksi pakkipari. Valmiiksi. Ei valmiiksi. Bernier. Ja Sipanen saat, no se ei vaan ihan ehdottomasti. Mä en usko, että no en mä kyllä maalivahtia tarvi, kun mä sain se Petersenin jo. Josh Bale, mennään sillä. New Yorkin pelaajat sieltä. Eric Johnson. Swayma. Laitetaan Granlundi. Haluaisit Saria ja Sveimäni. Mm.
noin. No mä en kyllä Bostonista niinku yhtään välitä, mutta mä otan tossa Waymanin kakkoseksi. Ja uusi hieno kortti, niin pääsee testailemaan. Taas Teo, voi helvetti. Ai helvetin 16. En mä kyllä usko, että se myy paljon mitään. Joo, sitten. No Junso ainakin. Tyler Myers, niin se on niin surullisen paskaa. Siis mä en tykkää Tyler Myersista yhtä, se on ihan perseestä, joten mä en ota sitä, niin kerfuutilla mennä. Niin huonoja kokemuksia. Viimeinen kierros. Bertuzzi. Murray. Atkinson ja Paul. Bertuzzi paino, oliko se Detroitin avauksessa 4 maalia, niin sen takia otetaan se tosta. Ja sitten Atkinson on nopea äijä, vaikka sille sen nopeudesta ei niin paha, paljon niin paljon välitä. Ryan Murray. No, otetaan Atkinson. Ei täältä timanttivalinnasta hirveästi mitään kivaa tullu. Oho, taas paino väärää nappi. Mikä se paras oli? Mä unohin jo. Ei saata. No, näette kai videolla sitten. Joo, eiks täällä ollu ne vinkkisetit vai? Onko täällä muuten mitään? Ei varma. Täältä saa joku laina. Laina pelaaja, mutta en taida nyt tähän video ottaa sitä. Tuota noin, eikö tää, joo täällä oli muistaakseni vinkkisetit, että tota joku vihjesetit itse asiassa. Joo. Settikeräilykortti on palkintona harjoittelutavoitteissa. No tuota noin, pätkästäänpä tässä kohtaa, niin mä eikä pelaa nämä, tai siis hankkii nämä tipsisetit täältä ja jatketaan ihan kohta. No niin, ja nyt sitten tein noin vihjesetit ja nyt sitten tota otan muutama näitä paketteja, mitä mä noista nyt sain ja ikästi ja mä olkoon sitten tämä aloitusvideon vikat paketit. Täältäpä ei tainnut sen ihmeempi mitään tulla. Niin paketeista ei odoteta mitään. Kummahan otetaan tää valintapakka eka. 81, niin ei nyt sillä sä jännitä tämä. Trouba, Ekholm, Farabi, Getzlaf. Vaikeeks menee? Tuupa. Miks mieti toi Farabe ottaa, mutta mitä me nyt tohon alkuun nyt pakkeilöön, niin kyllä vähän niitäkin kaipaa sitten. Että. Mä uskon, että mulla hyökkäyksessä nyt sillänsä mitään ongelmaa tulee, niin otetaan tosta toi Tuupa. Kun mä pelasin viimeen ääris jonkin verran, niin Tuupa ihan sen takia. Tämä pelaajapaketti. 1 plus 80 ja 5 kultapelaajaa. Vähintään. 1 plus 80. Gates Junior. Joo.
Joe Pavelski. No se on ihan hyvä. Se on ihan hyvä. Saadaan hyökkäyksen lisää pelaajia. Joo. Käydään laitetaan tämä aloitusvideo nyt pakettiin ja sitten en tiedä, katsotaan sitten milloin seuraava video NRS tulee, niin meikä rupeaa tässä nyt tätä näpyttelemään ja vähän pelaamaan noita haasteita ynnä muita, niin. Tai en tiedä, jos vaikka kuvaisinkin vielä jotain pakettia avausta, mutta joo. Jos sitten ensi kertaa, morjens!